Mulla on sulle hyviä uutisia. Mä teen uuden. Miksi? Rakkaudella. Ossille! Mitä helvettiä? Enhän mä nyt tosissani. Noin! No niin! Hei. Terve. Hei. Ja hei! Ja Terve! jahas. Lasse onkin nykyään melko kiireinen mies. Eikä Lasse pitäisi mennä sinne metsään muiden ärripurria ja mörrimökkiä. Saakeli tätä! Elinaa. Ai joo, sinne. Se oli kauhean kallis. Niin varmaan joo, niin kuin sinäkin. Voi ismo! Ahaa, että tämmönen auto. Ai. Että semmonen paska. Ja nyt. Ei. Homo. Ossi. Paketti hiivaa. Maarit Salin on vanha juoppo. Paraskin puhumaan! Seppo suus kiinni nyt. Selvä. Ja punainen, sehän on Oho, mikä rähmäkäpälä. Toi varma sattu. Persuksin. Niin ja kassa ei. Niin. Vittu, nyt mä sekoisin. Ihmiskuopit, nyt sen osaa tässä enimmäistä. Et voi olla tosissas. Anteeksi! Eihän tosta pienestä mitään haittaa mun huoneessa. Ja nyt! Ei. Musta Taneli! Ja sillä on isot kassit. Tai siis ei. Ohi mennen kuuli. Kyllä se on toi Kristo Päivinen, joka paska. Oi! Niin. Karvanen. Kristo. Vankolle ja hyvää tuloa. Ei ota nyt! Sinne metsään. Ei vittu. Mitä paskaa? Hienolta näyttää. Anteeksi! Mut mun tietääkseni on aika paska. Mitä sä teet? Nälvi. Siis, miten ne? No juu. No eihän tästä nyt mitään tule. Ja meikäläisen täytyy lähteä avaamaan kauppa. Moi. Konttorissa vähän puuhastella. Ei.